RIPIN-instituutin kuvataidekoulussa on itse asiassa minun lapsi, eli se on 2-vuotinen klassinen taidekoulutus. Meidän metodihan niin kuin on tulossa Pietarin taideakatemiasta, joka on yli 250 vuotta vanha oppilaitos. Ja nämä on niin myös ne metodit, opetusmetodit on peräisin niin Italian renessanssista. Eli pääasiassa, mihin me kiinnitetään huomiota, on tekeminen mallista. Eli aloitetaan maisemamaalauksesta, asetelmista, opiskellaan perspektiiviä ja tietysti plastisella anatomialla on tosi iso rooli tässä meidän koulussa. Ja pääaiheena on kuitenkin ihminen, muotokuva ja alaston malli. Tällä hetkellä meillä on plastisen anatomian kurssi, joka on hyvin tärkeä meidän koulutusohjelmassa. Plastisen anatomian opetusta järjestetään syksyllä ja keväällä. Syksyllä me opiskellaan ihmisen päänrakennetta, pääkallua, eli sitä luurankoa ja myös lihaksistoa ennen sitä, kun ruvetaan tekemään muotokuvaa. Ja sitten tässä lukuvuoden loppuvaiheessa, eli keväällä opiskellaan koko figuurin rakennetta, piirretään luurankoa, lihaksistoa ja sitten alastonta mallia. Ja samalla myös kuunnellaan luentoja. Meille tulee opiskelijoita eri puolilla Suomea ja myös ulkomailta. Noin 1/3 tältä alueelta, eli Kymenlaaksosta. 1/3 pääkaupunkiseudulta. Ja sitten 1/3 muualta Suomesta. Pääkaupunkiseudulta aika lyhyt matka Kotkaan. Eli vähän yli tunti ajomatkaa ja me ollaan täällä. Klassista taidekoulutusta tarvitaan paitsi kuvataiteilijoiden, mutta myös pelialan ammattilaisten koulutuksessa. Meille tulee erityyppisiä opiskelijoita, uransa alussa olevia kuvataiteilijaksi tai visuaalisen alan ammattilaisiksi pyrkiviä henkilöitä, mutta heidän rinnalla myös on vanhempia, jo ammatissa toimivia henkilöitä. Tietysti kuvataiteilijat ja kuvataiteilijat usein toimivat yrittäjinä, sitten myös opettajat, pelialan ammattilaiset, graafiset suunnittelijat, muotoilijat, arkkitehdit. Pelialallahan tarvitaan monenlaista osaamista, tietysti teknistä osaamista, mitä meille ei opetetaan. Mutta sitten erilaisten asioiden, hahmojen, maailmojen piirtämiseen tarvitaan tällaista käsitaitoa, joka opetetaan meille. Jos kyse on nuorista henkilöistä, jotka vasta pyrkivät eteenpäin, niin RIPIN-instituutin kuvataidekoulutus tarjoaa hyvät mahdollisuudet. Meidän opintopisteet luetaan hyväksi korkeakouluissa ja yliopistoissa. Tärkeintä tässä on se, että Pietarista meille tulee tänne Kotkaan opettajia, professoreita, johtavista Pietarin taideyliopistoista useammasta. Ja opettajien ammattitaito on hyvin korkea. Usein ne on tunnettuja kuvataiteilijoita. Ja tärkeää meidän tiedostaa sen, että meidän ei tarvitse lähteä mihinkään Pietariin saadaksemme tämmöistä korkeatasoista koulutusta. Ja vieläpä kaiken lisäksi täällä kotimaassa ja äidinkielellä.